Terveisiä tältä kakun tekonurkkauksesta. Meillä on täällä kotosalla semmoinen 24 vuotta täyttävä henkilö tänään, ja mä ajattelin yllättää hänet ja tehdä täytekakun. Ja mulla on tässä tää pohja niinkö vispattu ja vatkattu. Mä laitan tänne pohjaan tämmöisen lasillisen kananmunia ja hienoa sokeri myös lasillisen, ja vispasin ne vaahdoksi. Sitten mä laitoin tämmöisen läpi, sihtasin perunajauhoi, missä oli hiukan tuota leivinjauhetta. Leivinjauhehan on semmoinen kiva apu tässä kohottamisessa, mutta sen kanssa kannattaa olla varovainen. Jos te laittaa liikaa, niin se ei niinku toimi. Se pitää laittaa just oikea määrä. Ja sitten mä laitoin ne jauhot tänne sekaan, ja niitä nyt ei saa sillä lailla vispata, vaan sekoitetaan nätisti. Ja tässä on vuoka. Mä oon askarillut tämmöisen leivinpaperin tuonne pohjalle. Se lähtee helposti irti. Jos ei halua askarella, niin perunajauhoja voi laittaa sitten. Ne tarttuu hyvin tuonne ja se lähtee tosi kivasti irti. Et molempi parempi. Ja tää on täysin gluteeniton. Ja tästä on nyt helppo sitten tästä taikinasta tehdään muffinsei. Sitten tästä voi tehdä piirakkaa. Ihan mitä milloinkin haluaa, mutta tämä tosiaan sopii keliaakikoille ja meille allergikoille oikein hyvin. Ei pitäisi tulla minkään valtakunnan oireita. Nyt se on sitten siellä. Vuossa. Noin. Ja mä laitan sen 200 asteeseen istumaan. Ja se on siellä niin kauan aikaa, kun munakello soi. Eli se soi varmaan 35 minuutin kuluttua suurin piirtein. Et nähtäväksi jää, jatkuuko tämä kakun tekeminen. Jos tämä onnistuu, mä teen uuden videon, missä mä koristelen sen ja laitan sen sankarille sellaiseen hienoon kuntoon. Et taukoa hiukan, moikka!